tänään huoletaan tuo mun maantiepyöräni vapaaratasmekanismi. Niin morjesta. Vapaaratas on siis se mekanismi, joka mahdollistaa sen, että pyörä voi alamäessä rullata polkimien pyörimättä, mutta sitten kun polkimiin tulee veto, niin se lähtee sitä pyörää viemään eteenpäin. Eli siellä on jonkinnäköinen lukkosysteemi, joka sitä sitten lähtee viemään eteenpäin. Ja siihen on erilaisia toteutuksia. Se perinteinen tapa toteuttaa vapaaratas on ymmärtääkseni se, mikä tässäkin on. Eli tämmöiset jousikormittaiset kynnet, joka ottaa sitten siellä ulkokehällä olevaan hammaskehään. Toinen tapa on tehdä sitten niin sanottu ratchet-mekanismi. DT-Swissin kalliimmissa kiekoissakin on se käytössä, näissä halvemmissa on tämä kynsimekanismi. Eli siinä on kaksi semmoista hammastettua holkkia, jotka sitten on jousikuormitteisia, eli kun se veto tulee siihen ketjuun, niin ne puree yhteen. Tässä ei ole siis mitään toiminnallista ongelmaa tai vikaa, mutta ajattelin, että kun tuolla on nyt joku 13 000 kilometriä suunnilleen ajettu, niin olisi varmaan hyvä ottaa auki ja putsata, vaihtaa uudet rasvat. Itse asiassa se on ainoa, minkä mä tähän hommasin. Ei ole siis mitään varausia enkä mitään hommannut, mutta tätä DT-Swissin napoihin ja vapaarattaaseen tarkoitettua rasvaa otin, koska se on kumminkin aika tarkka niin kuin viskositeetiltä, että se on oikea. Jos se lähtee takelteleen esimerkiksi kylmässä, niin sittenhän se polkimet pyörähtää tyhjää eikä veto mene päälle ja niin edespäin. Eli siinä mielessä jotain vapaarattaalle tarkoitettua rasvaa on syytä käyttää. Tämä homma sinällään ei edellytä rataspakan poistamista, mutta otetaan se nyt tuosta pois tieltä, mutta ei vielä oteta kokonaan. Otetaan vaan se löysälle, että saadaan se kohta käsin pois. Nimittäin toi DT-Swissin vapaaratas on tuossa navassakin ihan vaan painamalla. Ja se vapaaratas ja toi päätöholkki lähtee parhaiten irti, kun me käytetään tätä rataspakkaa tässä vähän niin kuin vääntöapuna, niin noin se lähtee ihan sormin sieltä. Niin nyt me voidaan sitten pyörittää tämä meidän pakka tästä vapaarattaasta pois ja siinä tuli meidän päätyholkki. Ja täällä on sitten tämä runko. Eli tässä se nyt sitten näkyykin tämä jousikuormitettu kynsimekanismi. Tämä on siis 3 kappaletta, joka sitten puree täällä navassa olevaan hammaskehään. Aika likaisen näköinen molemmin puolin. Otetaan osat irti ja puhdistetaan. Tässä on siis selvä lähestymistapa ero, kun vertaa vaikka Shimanoon, jos otetaan tuosta esimerkiksi heidän ratkaisunsa, niin tämä vapaaratassysteemihän on niin kuin suljettu systeemi, että ei ole siis tarkoitettu edes huollettavaksi. Sen pystyy purkamaan, mutta Shimanon ohjeiden mukaan ei saa tehdä. Eli se kynsisysteemi on täällä tämän rakenteen sisällä. Kun tässä DT-Swissillä se on tässä näin tällä aukenaisena, se voi purkaa palasiin ihan noin vaan. Eli tässä kiertää semmoinen jousi täällä näiden kynsien ympärillä ja se on poikki tuolta kohtaa, missä on tuommoinen niitti. Eli sen vierestä jommasta kummasta päästä niin otetaan se, kieräytetään se pois. Sieltä lähtee sitten jo noin kynnetkin. Kannattaa katsoa siis kummin päin nämä kynnet on, eli kiertää ikään kuin vastapäivään, niin tietää laittaa sitten oikein päin. Sitten tässä on vielä tämmöinen huulitiiviste, joka pitäisi estää juuri pölyn ja lian meno tänne. Otetaan sekin tästä samalla pois ja puhdistetaan senkin alusta. No niin, täällähän on tää holokkikin. Tuossa ei pois, että päästään putsaan paremmin. Tännehän ei kannata mitään liotinta sinänsä kauheasti suihkutella, koska tuossa on noin napalaakerit tuossa ihan vieressä, ettei kuivata niiden voitelua. Mieluummin vaikka tähän rättiin liotinta ja sitten sillä niin kuin pyyhkii tämän navan seudun puhtaaksi. Eli sitten kun lähdetään takaisinpäin kasailemaan, niin tämän rasvan kanssa ei kannata liioitella.
Tämä on tämmöistä aika ohkosta niin kuin viskositeetiltään. Pistän ne ensin tuohon ton tiivisteen alle vähän, jotta se sitten hylkii myöskin vettä. Katsotaan, että se tulee oikein päin. Noin. Sitten näihin koloihin, mihin tulee nuo kynnet, niin pistetään nahut kerros. Siinähän niiden pitäisi sitten kääntyillä justiin tämän voitelun varassa jokseenkin monta kertaa kilometrinkin aikana, eli olisi syytä, että se olisi puhdas ja voideltu. Sitten vaan laitetaan se rasvan avulla nämä meidän kynnet sinne paikalleen. Noin, ja sitten puitetaan tää jousi. Muistan, että se on tuosta ton akselin kohdalta tai niitin kohdalta poikki, eli pyöräytetään se sieltä sitten. Nyt se on kolossansa. Lähti kyntyset toimimaan. Katsotaan se, eikö se vie vähän. Ja kyllä se ihan oikein. Pistän tähän päällipuolellekin ohuesti, mutta ei tosiaan liian paksusti, ettei se sitten lähde takelteleen sitä varsinaista toimintoa. Tässä olisi varmaan joku sivelli. Hyvä, että saisi paremmin tonne rakoseen sen. Sitten vaan laitetaan vapaa-ratas paikalleen ja päätyholkki ja se on siinä. Ainakin pitää ja taisi vähän äänikin muuttua pehmoisemmaksi. Kiitos kun katsoit tämän videon. Jos syntyy kysymyksiä, niin kirjoittele taas videon kommentteihin tuttuun tapaan. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Jos sulla muuten sattuu olemaan se toisenmallinen Ratchet-tyypin vapari, niin se purkaantuu samalla lailla ihan vaan vetämällä. Siihen kannattaa hommata taas siihen mekanismiin tarkoitettua semmoista punaista rasvaa ja käyttää erittäin säästeliästi, koska se on aika kranttu sille.